Hyvää iltaa, hyvät katselijat. Kun nyt tämä moottoriruutu-ohjelmamme aloittaa 4. toimintavuotensa, toivotan kaikille autoasioista kiinnostuneille katselijoille oikein hyvää ja turvallista uutta vuotta. Tässä henkilöautojen esittelysarjassa olemme jo läpikäyneet parikymmentä erilaista automallia, mutta sattumalta niistä ei tähän asti yksikään ole ollut vielä amerikkalainen. Ennen toista maailmansotaa oli Suomessa eniten myydyistä henkilöautomerkeistä 7 ensimmäistä amerikkalaisia ja vasta sitten tuli 8. ensimmäinen eurooppalainen automerkki. Sodan jälkeen on eurooppalaisten autojen osuus lisääntynyt ja amerikkalaisten autojen osuus vähentynyt melkoisen pieneksi, ja tähän on useitakin syitä meillä olemassa. Koko maailmassa valmistetaan vuosittain noin 17 miljoonaa henkilöautoa, joista Yhdysvaltain osuus on lähes 8 miljoonaa eli 45% kaikista. Yhdysvaltojen autotuotannosta menee suurin osa kotimaan markkinoille, ja näin ollen amerikkalaiset suunnittelevat ja rakentavat autonsa heidän omia tarpeitaan varten. Toisin sanoen amerikkalainen auto on keskimäärin meikäläisen mittapuun mukaan suuri ja komea, mutta vastaavasti myöskin kallis sekä hankkia että pitää. Meillä progressiivinen autojen tuontiverotus vielä korostaa tätä kalliimpien autojen kalleutta. Vaikka monen pojan toiveena onkin oikea Amerikan rauta eli dollarihymy, saa käytännössä sittenkin moni tyytyä muihin automerkkeihin. Sodan jälkeen Amerikan automalleilla on ollut tapana vuosi vuodelta kasvaa sekä pituutta että leveyttä että voimaa ja tietenkin myöskin hintaa. Ja tämän kehityksen vastapainona kehitettiin niin sanottu compact car autoluokka, mikä suomeksi tarkoittaa jotakin siihen suuntaan kuin typistetty auto. Vaikka tämä uusi autotyyppi otettiinkin aluksi vastaan hyvin innostuneena, alkoi se amerikkalaisten mielestä kohta olla kuitenkin liian pieni, ja näin ollen tämä compact car-luokka on vähitellen kasvanut sekin kokoa niin, että nämä compact car-autot ovat meikäläisen mittapuun mukaan lähinnä keskisuurten ja suurten autojen välimailta. Ja juuri tämä kokoluokka onkin herättänyt meillä eniten kiinnostusta. Euroopassa on tällä hetkellä useita kymmeniä itsenäisesti toimivia erillisiä autotehtaita, ja Amerikassa niitä oli 40 vuotta sitten useita satoja. Mutta arvatkaapa, kuinka monta henkilöautoja valmistavaa yhtymää on Yhdysvalloissa tällä hetkellä? Tuntuu todella vaikealta käsittää, että Yhdysvaltojen autoteollisuus on niin keskittynyttä, että 99,9% henkilöautojen tuotannosta jakautuu vain 4 suuryhtymän osalle. Maailman suurin autotehdasyhtymä on General Motors, jonka päämerkki on Chevrolet. Yhtymän yhteinen vuosituotanto on noin 4 miljoonaa autoa vuodessa. Maailman toiseksi suurin autojen valmistaja on Ford, jonka Amerikassa olevat tehtaat valmistavat yli 2 miljoonaa autoa vuodessa. Kolmantena sekä Yhdysvalloissa että koko maailmassa on Chrysler-yhtymä, jonka vuosituotanto on lähes 1,2 miljoonaa autoa. Neljäntenä on sitten järjestyksessä American Motors Corporation eli Rambler, jonka vuosituotanto on noin 500 000 autoa. Vaikka nimi Rambler on meille verraten uusi, valmistui ensimmäinen Rambler-auto aivan viime vuosisadan lopulla. Ja sen rakensi polkupyörätehtailija Thomas Jeffery. Ramblerin mallissa 1901 oli jo ohjauspyörä, mikä lienee tämän samaisen Jefferyn keksintö. Samoihin aikoihin aloitettiin Ramblerin valmistus liukuhihnalla, ja sillä alalla Jeffery on näin ollen eräs massatuotantoperiaatteen uranuurtajista. Ennen ensimmäistä maailmansotaa oli tämä tehdas maailman suurin kuorma-autojen valmistaja.
Rambler-tehtaan nimi muutettiin perustajansa mukaan Jefferiksi ja sitten uuden johtajan mukaan Nassiksi. Vuonna 1909 oli perustettu toisaalle Hudson-tehdas, joka keskittyi valmistamaan Essex- ja Terraplane-nimisiä autoja. Nass oli puolestaan sulattanut itseensä Lafayette-tehtaat. Toisen maailmansodan jälkeen Nass alkoi valmistaa amerikkalaisittain katsoen pientä automallia, jolle annettiin nimeksi Rambler. Ja typistettyjen autojen aikakaudella se saavuttikin erityistä huomiota. Vuonna 1954 Nass ja Hudson yhtyivät muodostaen American Motors Corporationin. Muutaman vuoden kuluttua luovuttiin näistä vanhoista tutuista nimistä Nassista ja Hudsonista ja kaikki mallit ristittiin Ramblereiksi. Vuonna 1958 valmistui Ramblerista malli Amerikaan, joka sattui kokoluokaltaan olemaan juuri silloisille automarkkinoille niin kiitollinen, että se jopa hetkeksi nosti Ramblerin Yhdysvaltain 3. suurimmaksi auton tuottajaksi. Typistetyillä autoilla oli kotimaisen kysynnän lisäksi myös paremmat markkinat vientimaissa. Mutta Yhdysvalloissa on jälleen alettu kallistua hiljalleen suurempiin automalleihin, ja niinpä Amerikanan rinnalla rakennetaan vähän suurempaa Ambassadöriä, joka onkin tehtaan suurin malli, sekä välimuotoa Klassikkia sekä viistoperäistä urheilumalli Merlinia. Tämä auto on siis Rambler Amerikaan, ja testaajamme saavat nyt yrittää selvitellä, mitä tämä auto sisällään pitää. Rambler on tyypillinen amerikkalainen auto. Suuri moottori edessä, takapyörä veto, suhteellisen painava, suurehkot pyörät. Moottoriin on kiinnitetty hyvin suuri huomio. Maan tapaan se on koetettu tehdä sellaiseksi, ettei sen olemassaoloa juuri huomaa ja että sen huolto on vähäistä. Konepeiton alla on hyvää tilaa. Pikkukorjausten suorittaminen käy kätevästi. Moottorin teho on 128 SAE hevosvoimaa 4400 minuuttikierroksella. Tilavuus on 3,1/4 litraa, sylinterin halkaisijan ja iskun pituuden suhde 1,22 eli suhteellisen pieni. Vääntömomentti on 1600 kierroksella 25 kilopondrimetriä, joten moottori on hyvin sitkeävetoinen. Värinättömyyden hyväksi on tehty paljon. Kampilaakereita on 7, vastapainoja 8. Venttiilinakutustakaan ei kuulu, sillä hydrauliset venttiilinostajat takaavat äänettömyyden. Suuresta moottorista on kuitenkin myös harmia. Se käy helposti liian kylmänä siitä johtuvina ikävinä seurauksineen. Erikoisesti moottorin voitelu kärsii tästä ja öljytehtaat ovatkin tehneet paljon työtä asian korjaamiseksi. Kori on itse kantava, runkopalkkeja on vain palainen edessä ja perässä. Kori on tehty sikäli erikoisesti, että kylki on yhtä kappaletta ja tähän on tehty oviaukot. Saumoja on vähän, rakenne luja. Autoa alta tarkastettaessa todetaan, että moottorin takimmainen poikkipalkki on irrotettava. Perä on tavanomainen, pitkät lehtijouset ja kiinteä takasilta. Erikseen on saatavissa itse lukittuva tasauspyörästö. Amerikkalaiset eivät pidä erillistä takapyöräkiinnitystä tarpeellisena luultavasti suhteellisen hyvien teittensä vuoksi. Äänenvaimen ja poistoputki ovat keraamisesti suojatut, joten niiden pitäisi olla ikuisia, termi tietysti käsitettävä suhteellisesti. Etupäässä on kiinnitys myös tavanomainen, lyhyt tukivarsi ylhäällä, pitkä alhaalla kiinnitettynä lujaan poikkipalkkiin. Jousitus on hyvä, kuten amerikkalaisessa autossa on yleensä. Dynamometrissä kokeiltiin ja tarkastettiin jälleen nopeusmittaria.
se osoittautui sikäli erikoiseksi, että 40 kilometrin tuntinopeudesta aina 100 kilometrin tuntinopeuteen asti ei voitu todeta asiallista virhettä. Mittari näytti siis niin hyvin kuin toivoa suinkin voi. Auton sähkölaitteet ovat nykyaikaiset. Vaihtovirtageneraattori, amerikkalaista valmistetta muuten, ja kojelaudassa painetut piirit. Huollon kannalta jälkimmäinen on ensiluokkainen asia. Autossa on normaalisti rumpujarrut, joihin erikoistilauksesta on saatavissa tehostin. Jarrut ovat kaksipiiriset, joten putken vahingoituttua vielä 2 pyörää jarruttaa. Jarrutuskokeessa tuli kehävoimaksi etupyörille 180 plus 160 yhtä kuin 340 kilopondia, joka on heikohko arvo, 1200 kilopondia painavalle vaunulle. Takapyörille tuli 130 plus 100 yhtä kuin 230 kilopondia, eli yhteensä 570 kilopondia, joka on noin 47% auton painosta, eli tyydyttävä. Poljinpaine oli pieni, vain noin 20 kilopondia. Rambler American on kaiketi kooltaan lähinnä amerikkalainen pikkuauto ja rekisteröity 6 hengelle. Takapenkille mahtuu kyllä 3 aikuista istumaan vierekkäin melko mukavasti, joskaan hartiatilaa ei ole turhan paljon. Korkeus riittää myös hyvin, varsinkin paljaspäin, mutta tohtorin hatun kanssa on jo tiukkaa. Etupenkille on myös sovitettava 3 henkeä, ja lähinnä suurin vaikeus siellä on keskellä istujan jalkojen sijoitus voimansiirron suojaskotelon korkeuden takia. Ovet aukeavat riittävästi niin, että sisään pääsee hyvin. Verhoilu on siisti ja asiallisen tuntuinen, penkeissä eräänlaista nailonkangasta. Bensiinisäiliön korkki on takana. Matkatavarasäilön kansi on avaimella lukittava ja nousee lukon auettua jousen avulla itsestään. Säilön pohjalle on sijoitettu varapyörä, joka lukitaan paikoilleen keskeltä. Osittain pyörän alla on puskurista nostava nosturi. Tilaa tavarasäilössä on riittävästi, vaikka varapyörä viekin sitä osan, ja tilan muoto on hyvä. Säiliön kanteen on kiinnitetty ensikertalaisia varten painettu kuvallinen ohje nosturin käytöstä. Pitkulaisen varsinaisen mittaritaulukkoon on sijoitettu merkkivalot vilkuille ja öljyn paineelle. Lämpömittari. Nopeusmittarin skaala on 200 kilometriin asti. Kaukovalojen merkkivalo. Matkamittari. Sekä oikealla polttoainemittari ja latauksen merkkivalo. Virtalukko on ohjauspyörän alla oikealla ja vasemmalla alipainella toimivan lasinpyyhkijöiden säätönuppi. Pesulaitteen painonappi on vasemmalla jalalla poljettava. Vettä suihkuaa tuulilasiin reilusti ja lasinpyyhkijät puhdistavat tarpeeksi suuren alueen näkyvyyden säilyttämiseksi. Valokatkaisin vasemmalla ja valon vaihto tapahtuu jalkapolkimella. Valot näkyvät niin edessä kuin takanakin hyvin. Lähivalot ovat epäsymmetriset. Talvikelillä ajettaessa on auton kuin auton käyttäjän syytä kuitenkin muistaa puhdistaa silloin tällöin takavalojen lasit, koska lumipöly helposti peittää ne, varsinkin päiväsaikaan, kun lamppujen lämpö ei sulata lunta. Vilkun katkaisin on normaalilla paikalla ohjauspyörän alla vasemmalla, hyvin lyhytliikkeinen. Ja äänimerkkirengas ohjauspyörässä. Lämmityslaitteen säätövivut ovat kojelaudan vasemmassa päässä. Laitteen teho tuntui hyvältä, sillä 15 asteen pakkasessa ei sitä voinut pitää kuin osateholla päällä.
Kaikki ikkunat pysyvät myöskin kirkkaina. Kummallakin sivulla jalkatilassa on lisäksi ilmanvaihtoluukut. Vaihteistossa on 3 vaihdetta eteen ja 1 lukuun ottamatta synkronoidut. Kaupunkikäyttöä ajatellen on 2 sopiva vaihde, sillä se peittää hyvin alueen jopa 0–90 kilometriin tunnissa. Polkimien sijoitus tuntui mukavalta. Käsijarru on sijoitettu kojelaudan alle. Normaalin tapaan kojelaudassa on myöskin tuhkakuppi ja kannellinen hansikas lokero. Kojelaudan yläreuna, johon lähinnä saattaisi nenänsä lyödä äkillisessä jarrutuksessa, on pehmustettu. Häikäisysuojat, normaali malli ja ne voi kääntää myös sivulle. Kattomateriaali on kovaa ja paksuhkoa, joten se toimii hyvin myös eristeenä. Taustapeilin voi säätää joko päivä- tai yöasentoon, jolloin valolaitteessa takana ajavan valot eivät häikäise ajajaa. Mutkaisella tiellä ei Ramblerilla pääse huolettomasti kovin suuriin nopeuksiin, ellei anna perän luistaa, joka tapa ei sopine normaalia perhekäyttöä ajatellen. Toisaalta taas ei vaihteiden käytöstä ole haittaa, sillä 3 vetää hyvin jo 4–50 kilometrin tuntinopeudesta lähtien. Suorilla teillä taas auto pitää hyvin suuntansa, eikä ohituksissakaan tarvitse haiskella erikoisvaihdetta, 3 toimii tehokkaasti. Bensiinin kulutukseksi mittasin 337 kilometrin matkalla nastarenkailla ja 90 kilometrin tuntinopeudella 11,1 litraa 100 kilometriä kohti. Kun vielä otamme huomioon Ramblerin siistin, joskin jossain määrin riisutun ulkonäön, voi todeta auton hyvin kelpaavan myös suomalaiseen perhekäyttöön, tietysti edellytyksellä, että pussissa on varaa tai pankissa hyviä tuttavia. Ensi maanantaina on meillä tarkasteltavana Moskvitz Elite. Näkemiin.